nyt taas peliä, minipelit, liitetään ihan randomiin. Ja viime kerralla mulla oli Dalek mun asuna. Niin mä voin nyt käyttää sitä, koska tässä on maailman paras selitys, että kun Dr. Fu on näiden Dalekien vihollinen, niin se tuhos kaikki Dalekit Hunger Gamesista ja nyt mä joudun pelaamaan yhdellä Dr. Fulla. Että koska tässä ei pysty, koska niin, näissä ei pysty vetää Dalekilla. Pystyy, halleluja! Ihan sama, mä otan tän. Nyt! Mä oon Dalek. Dalek on paras. Mut kuitenkin. Fight! In ready. Now! Hei. No niin, hyvä. I can't die. Minä en voi kuolla. I can't die. Ei, Arkku, mä haluan ton lapion, jes mä sain sen lapion. Ihan sama, mä haluan ton pehve. Ei, miten mä menetin sen mun lapion? Joku on nyt täällä häkkäri. Ihan sama, ei se mua kiinnosta. Okei, täällä on monta pelaajaa. Mulla on vaan yksi pihvi. Mun pitää tappaa tää. Niin sitten täältä menee yksi pois. Jee. Täältä menee yksi pelaaja pois. Jos mä tapan tän. Paitsi se saattaa kyllä olla siten, että sit mäkin saatan kuolla tässä. Die! I can't live! Mä synnyin uudestaan. Lepakkona. Yes, tää on hassu ääni. Siinä. Mä tiputan sut vielä. Näin minut. Se näki mut. Oh yeah! Mistä mä sen tiedän? No! Noniin. Hei. Tossa on yksi. Onko siinä mitään reittiä? Ei. Luolassa kasvaa oma puu. Tosi realistista. Hei, Zombie Hero Brian! Hi! Miten menee? Zombie Hero Brian? Se ei vastannut mulle. I'm very sad. Se ei vastannut mulle. I'm very sad. Punakivi. Emeraldi. Diamond. Gold. Ne ovat tiimit. Tai niinku, ei tiimit, kun semmoiset hauskat alueet, tiedätkö? Siis miten ton pystyy avaamaan mukaan? Tässä on tämmönen... Mitä mä en huomannut tota? Mä oon kyllä sit tosi idiootti, jos mä en huomannut tota. Täällä on mun tähystystoni. Täällä taitaa olla joku muukin lepakko. Ja saan, mä teen uuden tähystystonin tässä. Mun tähystystoni on liikkuva. No niin, fight! Se voitti! Hei, mitä? Kuoleeko se nälkään vai mihin? Se katsoo ihmeissään puukirvestä, vaikka sillä on lumattu rautakirves. Vai onko se tavallaan rautakirves? Kuitenkin. Katsoo sitä ihmeessä, että kautta OMG! Noniin, tappakaa toisen, niin mä voin päästä takas peliin. Sinä, Zombie Carbine. Siis
heität sulla on lumotut rautabootsit, eikä varmaan mikään hyvä lumoussees, ja sit vaan heittää timanttibootsit menemään, jotka ei ole lumotut. You're crazy. Bonnier 72. Death Center on sentään järkevä. Se hyökkää kimppuun, kun toinen arkun luona. Ja nyt on ratkaiseva hetki, kumpi voittaa. Zombie Ender... Siis mitä? Zombie Herobrine vai joku hassu tyyppi? Joku hassu tyyppi voitti! Jee! Se on hyvä! I can't. En minä tiedä. Jee, mä olin yleispätevin. Joku oli hamstara ja noita, keskinkertainen kiipeilijä mekali. I'm very good, Dalek. Mitä sä nyt teet? Tapaan sut! Mä tapaan sut sitten silloin, kun tulee fightti. Mä tipuin. Mä en voi uskoa tätä. Ihan sama. Uudestaan 5 sekkaa, 4, 3, 2, 1, jump! Jes, mä jäin. En jäänyt. Tietojen lataamista. Selvä. No siinä laitetaan maasta. Jes! Tästä mä tykkään. Mä tykkään tästä areenasta. Vähän niinku Pirates-seas. Yes. Nyt! Keskiarkku. Ei, OMG. Sitten kun on kalunnut yhden arkun tai ottanut, mä lähden pakoon. I have Woodsword. En tiedä, vaikka jos itse pelaatte ja teillä on netti ja sillai. Ja mä näytän teille tässä näitä piiloja, niin mitä jos se koittuu mun kohtaloksi näissä? En mä enää tiedä. Ihan sama. Se tappoi mut. Mä en kestä tätä. What the fuck? Moi moi.